Akanseudun osuuspankki haluaa kiittää asiakkaitaan vuodesta 2016 ja toivottaa menestystä ja ennen kaikkea onnea vuodelle 2017. Suomi juhlii 100-vuotista vapauttaan, Akaan kaupunki juhlii 10-vuotista olemassaoloaan ja Akanseudun osuuspankki juhlistaa 90-vuotista omaa historiaansa. Tänä monien juhlien vuonna Akanseudun osuuspankki haluaa kertoa 90 tarinaa. Tämä ei ole niistä tarinoista ensimmäinen. Tämä allekirjoittaneen jorinat olkoon ensimmäistä tarinaa edeltävä otos. Mutta torstaina 5. päivä näette ensimmäisen tarinan, joka on animaation keinoin toteutettu asuntokauppatarina Akaasta. Sen jälkeen Akanseudun osuuspankin ja Akanseudun OP-kiinteistökeskuksen väki esittelee itsensä ja omat yrityksensä. Näiden jälkeen pääsemme tärkeimpään, eli teihin, asiakkaisiimme. Seuraavaksi kerromme teidän tarinoitanne. Olemme jo muutamien asiakkaidemme kanssa sopineet heidän tarinoidensa esittämisestä, mutta tarvitsemme vielä useita uusia tarinankertojia. Joten jos sinä haluat kertoa Akanseudun osuuspankin sosiaalisen median sivustoilla oman tarinasi, ole ystävällinen ja ota yhteyttä allekirjoittaneeseen tai kehen tahansa organisaatiomme työntekijään. Mutta vielä kerran oikein onnellista ja menestyksellistä vuotta 2017 Akanseudun osuuspankin puolesta. Tarinoimisiin!